Check it out. Tämä on fit.fi. Mun nimi on Niko Nova ja meillä on tänään vieraana Pimeä hedelmä. Uusi sinkku ulkona. Ja otetaan tähän alkuun lyhyt esittely, ketä tässä sohvalla istuu ja lähdetään vaikka sieltä. Yes, mä oon Vane eli Vane. Moi. Kaisa Kleva, moi. Liki Koltajana, Liki nuori kevätkärrylle. Kevätkärrylle, se on kyllä kova. Kiitos. Tykkäättekö muuta kesäkääryleistä? Tosi hyvä. Joo, kyllä, ehdottomasti. Joo. No, on hyviä, tuli just vähän aikaa sitten tehty omia lemppareita. Mutta hei, teille tuli Hieno-niminen single tuossa. Ja haluaisin kuulla teidän oman mielipiteenne tai omin sanoin, minkälainen biisi on kyseessä, Hieno. No se on aika sellainen juhlakappale mun mielestä. Niin kun, joo, juhlitaan omaa hienoutta ja tavallaan sitten myös sitä kämäsyyttä tai ankeutta. Ja joo, voit sä auttaa. No basically tuossa ehkä tuli se ydin, että niin kun on semmoinen juhla anthem 2020 alkoi ja juhlimme sitä, että ei tarvitse olla niin kuin tietynlaista hienoa, vaan että se perusankeilukin on toisinaan erittäin jees. Niin ja sitten silleen myös niin kuin soundiltaahan se on aika sellainen tanssittava tai juhlittava tsibale. Elistuu. Näin se menee. Te tiedätte, se luki, että te promootte tämmöistä niin kuin, mikähän se oli, joku itse tekemisen tai omaehtoisen tekemisen arvoa, mikä on teille niin kuin tärkeä arvo, niin mitä te tarkkaan ottaen tarkoititte tällä? No ehkä se sellainen niin kuin jotenkin, että tehdään tosi, niin kuin, no niin kuin kaikki tekee varmasti omista lähtökohdista, mutta silleen, että meillä on semmoinen oma duunaamisen meininki myös niin kuin vaikka siinä videossa ja niin me ollaan kuvattu se video itse, kuten voi päätellä, jos on katsonut se. Joo. Leikkauksesta vastasi Eevi ATK:sta, Eeva-Liisa Oropuol. Muuten kuvailtiin meidän himassa, tai siis mun himassa. Niin ja omaehtoinen tekeminen, ehkä se liittyy myös siihen, että kun me ollaan nyt omakustanteisesti eletty tätä bändielämää, niin se jotenkin on tosi tärkeää, että voi tehdä mitä huvittaa, milloin huvittaa. Ja jotenkin sitten ehkä myös se, kun me ollaan vähän jo kuitenkin vanhempia, kun me ollaan aloitettu tekemään, niin sitten jotenkin pieni sellainen anarkismi on. Ja jotenkin auktoriteettia kohtaan on vähän sellainen, niin jotain tällaista. Joo, ymmärrän kyllä. Tähän olette käytännössä niin kuin taiteilijoita. Sun taustaa mä en niin paljon tunne, mutta ainakin teillä on tanssitaustaa. Te olette niin kuin tehnyt käytännössä niin kuin taidetta ja luoneet aikaisemmin, niin siinä varmaan on ehkä tullut semmoinen niin kuin se, että täytyy olla taiteellinen vapaus siihen, mitä tekee, eikä se, että kukaan tulee sanoa, että mitenkä täytyy toimia. Niin, ja en mä usko, että ketään kiinnostaakaan, miten me toimitaan, tai siis, että ei kukaan ole tullut sanoa, tai no itse asiassa, no joo, kyllähän joku aina jotain yrittää sanoa, mutta silleen pääsääntöisesti ketään ei kiinnosta, joten se on niinku kiva, että me vaan tehdään. Jep, kyllä se on varmaan se semmoinen jotenkin, että ei ole kiinnostusta siihen, että jotenkin lähtisi nyt muokkaamaan sitä, että jos joku sanoisi, että hei, että tämä on niin hypoteettista, mutta et jos joku sanoo, että tehkää näin tai noin, niin ei ole hirveästi sellaista kompromissihalua ehkä siinä niin kuin sen oman tekemisen suhteen. Sitten tuntuu, että se on aika selkeää, että mitä me tehdään ja millä niin kuin vibeilla mennään. Niin, ja ylipäänsä se, että me edes tehdään, niin se on jo jotenkin mulle niin kuin sellaista, No en mä tiedä, se tuntuu jo aika niin kuin isolta asialta, että silloin kun me oltiin aloittamassa, niin mä ajattelin, että jos tää menee jotenkin ihan päin helvettiä ja mua nolottaa ja kaikki, koko Suomi vihaa mua sen takia, että mä tein jonkun käymäsen pari biisiä, niin mä voin sitten muuttaa Ruotsiin. Tai siis silleen, että se, että myös niin kuin itse uskaltaa tehdä, niin se on jo jotenkin myös. Se jo jotain on.
mitään. Niin, se tekeminenhän on niinku hauskaa ylipäätään. Jep. Mun mielestä se on se niinku tärkein ja se, että niinku ei vie ollakaan niinku paineita myöskään siitä, että niinku, onko tämä nyt se biisi, mistä koko Suomi pitää, vaan just se, että tekee just niillä fiiliksillä ja leikkii oikeasti sillä musalla ja sillä jutulla, mitä tekee. Ainakin itse koen sen niin, tosi tärkeäksi. Mutta onhan ne tosi helppo silleen ottaa paineita ja kyllähän niinku, niin, kyllä niitä niinku saa imettyä, jos niinku on silleen avoin sille asialle, mutta se vaan pitää jotenkin unohtaa. Niin. Oli miten oli ja ketään ei loppujen lopuksi haittaa, mitä sä teet. Kyllä. Tai kiinnosta. Kyllä, mutta pitää käyttää omaehtoinen tekeminen, se on pelkästään oikein. Mitenkäs toi tuotannollinen puoli, että oliko teillä niin alun pitäenkin ideana lähteä tekemään just tämän tyyppistä musaa, ehkä tämmöistä Memphis Crime soundia, tämmöistä vähän synkempää ja siellä alataajuudet jyskyä ja on semmoista kunnon pumppausta, niin oliko heti ideana lähteä tekemään tällaista soundia pimeälle hedelmälle? Oli. ja sitten kun me alettiin tekemään Ollinkaan silleen vähän biisi kerrallaan aluksi ja sitten lopulta selviskin, että me ollaan kolmihenkinen bändi, niin kyllä sitä myös haettiin sitä soundia. Joo, huomasi kyllä kuinka sillä lailla, että aluksi tarjosi läjittäin biittejä ja sitten niin kuin rupesi sieltä jotenkin selviään, että mihin suuntaan niin kuin oltiin menossa ja niin. Nykyään sitä ehkä ei tarvitse enää tehdä niin paljon, tai jotenkin kyllä se sitten löytyy aika nopeastikin. Niin, nykyään tiedät jo, mikä meille kelpaa. Joo, ihan selkeästi. Kuva selkeytynyt siitä, miltä soundaa pimeä hedelmä. Joo, on se tietty varmaan myös vähän niin kuin ehtinyt myös muuttua, mutta ihan siitä, että ollaan nyt sitten niin hengattu paljon yhdessä ja tehty musaa ja kuunneltu musaa, niin varmaan niin kuin myös kokeiltu uusiakin juttuja tai sillä, että Jep. Tähän on, tämä hieno on sinkku teidän koko pitkältä, mikä tulee keväällä ilmeisesti. Näin ainakin tiedotteessa luvattiin. aina lupaillaan kaikkea. Aina lupaillaan. Toivotaan. Mutta minkälaista soundia siellä sitten on luvassa? Että mennäänkö näillä samoilla linjoilla vai onko siellä kokeiltu jotain vähän muutakin? Vai minkälainen koko pitkä tulee olemaan? Jep. No kyllä niin kuin tätä suuntaa löytyy aika lailla. Mä en osaa Olli sano sää. No on se vaikka siihen meidän EP:seen verrattuna, niin on se ehkä vähän nopeatempoisempaa monilta osin. Tai semmosia joo, enemmän nopeita kuin semmosia hitaita Memphis-puksutuksia, mutta mutta ehtii siinä olemaan kyllä aika monenlaista myös tämän niin kuin biisejä on monenlaisia. On jotain vähän melodisempia ja sitten on jotain tosi vihaisia. Niin, laulua on tulossa. Joo. Likiltä. Mä tyyliin laulan. Ja sitten siellä on sanoja ja ääniä ja rumpui, bassoa. Miten ja tämä nyt on? Sitten on niin kuin, siinä on niin kuin eri biisejä peräkkäin. Ja samplei. Niin. Bassoa. Tai adlippejä. Joo, semmosia kurr. Kurnutusta luvassa. Mutta katsotaan, mitä siihen nyt päätyy sitten loppupeleissä. Auki on vielä. Joo, odotetaan innolla. Ja käykää ihmeessä tsekkaamassa hieno musavideo. Käykää yytsimässä Spotify ja muut, mistä ikinä löytyykään. Ja yksi, mikä kannattaa tehdä, mä oon nähnyt teidät livenä, niin käykää tsekkaa livenä, koska mun mielestä pimeän hedelmän tajuaa livenä viimeistään, koska se teidän live-show on erittäin energinen ja mahtava. Ja mä veikkaan, että toi tanssitausta myös vaikuttaa siihen, että siellä on oikeasti liikettä ja niin kuin keho on messissä siinä rytmissä ja musassa. Silleen, en nyt väitä, että siellä on mitään koreografiaa ja voltteja luvassa, vaan se, että se ylipäätään on kehossa se musa ja se näyttää aina siistiltä, että se ei ole semmoista seisoskelua siellä lavalla. Et käykää tsekkaa livenä ja ottakaa biisi haltuun ja levy sit, kun se tulee keväällä. Hei, kiitos pimeä hedelmä. Kiitos. Kiitos. Tämä on feet.fi.